Moikka! Tämä on Palasia arjestamme podcasti. Mä oon Riikka. Tämä on jakso 12. Tervetuloa mukaan. Olit sitten uusi tai vanha kattoja. Kiitos ihan hirveän paljon, kun oot tullut kattoon tätä. Ja kiitos kaikille, jotka on jaksanut kommentoida näitä mun jaksoja. Mut löytää siis Ravelyse nimeltä Palasia arjestamme. Ja Ravelyse on mulle oma ryhmä. Ja sitten siellä suomalaiset podcastit. Ryhmässä on mulle oma ketju. Ja tervetuloa niitäkin seuraamaan ja niihin tutustumaan. Tosi mukava, kun oot tullut katsomaan. Ja mä voisin taas pitkästä aikaa kertoa vähän, kuka mä oon. Eli mä oon tosiaan Riikka. Ja mä oon kotiäitinä. Mulla on 2 poikaa ja tyttö. Ja mä oon tätä neulejuttua harrastanut. No, kohta 10 vuotta. Syksyllä tulee suunnilleen 10 vuotta. Mä oon silloin aloittanut lukion ja mä oon sitten alkanut siellä lukiossa neulomaan enemmän. Ja mä tosiaan neulon aika paljon itselle ja lapsille, joskus lahjaksi. Ja sitten virkkausta on kans tykännyt, että sitä teen aina silloin, kun siihen tulee inspistä. Ja nyt mulla olikin tässä ihan vasta taas semmonen hirveä virkkausbuumi, että mä hirveän paljon koko ajan vaan virkkasin. Mä voisin sen verran sanoa, kun mulla oli viime jaksossa arvonta ja mä sitten siinä julkaisin ne voittajat. Ja nyt on voittajat tosiaan saanut ne palahinnat. Että onneksi olokoon teille vielä vain kerran. Sitten voitaisiin mennä suoraan valmiisiin töihin. Mä oon monta kertaa puhunut, että mä teen ne Vanilla Instant Black Sugar. Ja nyt mä sitten vihdoin viime jakson jälkeen sain aloitettua ne. Ja sitten mä sainkin ne jo valmiiksi. Eli lankana mulla oli tosiaan tämä Fabel. Tämä on se väri smaragdi. Ja tämä värinumero on 918. Ja mulla oli tosiaan 2 kerran. Ja niistä jäi molemmissa tämmöiset jämät. Sitten mulla oli 2,5 mm puikot. Ja mä tekin tosiaan nämä luuppaamalla, niin kuin mulla on tavana tehdä. Ja 2 yhtä aikaa. Ja näistä tuli tällaiset. Mä tykkään tästä väristä ihan hirveän paljon. Mäpä katson, toistuuko se oikein tuossa. Aika hyvin toistuu tuossa. Nämä on kokoa 44. Ja nämä, siis täällä on ihan niinku tämä joustin ja sitten on oikea. Ja sitten tässä jujuna on tämä kantapää. Aika moni on niitä tehnyt, mutta mä voisin vähän näyttää niitä tarkemmin. Eli tämä on niinku siis tuo varren yläpää ja täällä on sitten kantapää. Niin täältä aletaan tekemään tämmöisiä niin joustinneuletta. Ja sitten tämä niin pohjaosa tehdään sitten lyhennettyillä kierroksilla. Se ohje tosiaan löytyy Ravelrystä ja se on maksullinen ohje. Sitten täällä on tämä leviä nauhakavennus ja sitten tämä kärki on silimukoitu. Tuosta silimukoinnista voisin sen verran sanoa, että mä oon nyt oppinut niin sen tekniikan. Mutta mulla tahtoo tulla siitä aika kirje. Ja mä haluaisinkin vähän vinkkejä siihen, että miten siitä saisi semmoisen, että siitä ei tulisi niin kirje. Mä oon kokeillut tehdä kaikkeni ja siitä tulee aina vaan vähän liian tiukka. Mutta ehkä nämä on toisaalta toiset sukat vasta, joissa on tehnyt tuon. Että eiköhän se harjoittelemallakin sitten ala sujumaan. Ja mun mies kokeili näitä jalkaa. Ja ne oli kyllä tosi hyvät, hyvän tuntoiset. Mutta nämä ei siis jää mun miehelle, sillä on vähän pienempi jalka, entä mitä nämä on. Ja tähän meni lankaa 70 grammaa yhteensä. Ja tämä oli tosi mukava lanka. Siis tosi ihana on neulua ja ihana on tuntunen. Mutta mua se mietityttikö, mä sitten kastelin nämä, että mä sitten laitoin ne niin kuin levitin
muotoja antoin kuivua, niin siinä kastelussa näistä lähti ihan hirveän paljon väriä. Niin mä en tiedä, että onko se normaalia, että tästä langasta lähtee paljon väriä, vai sattuiko mulla vaan olleen semmonen, että tästä lähti. Mä en oo tosiaan ennemmin tehnyt tästä faabelista, niin en tiedä silleen. Tosi ihana lanka. Ja nytten nämä Dropsin sukkalangat onkin alennuksessa tämän kuun. Että käykää ostamassa. Näillä tosiaan osallistun siihen äijäkaliin, koska ne on miesten sukat. Ja sitten siihen tuin kutuomon kaliin, koska tää on ihan uusi malli mulle. Ja tää kantava oli ihan uudenlainen. Ja sitten vielä osallistun inspiskaliin. Se on tuo joku roti sen tässä podcastin Jonnan uusi kali. Ja mä sain näihin inspiksen. Siis mä oon nähnyt näitä monessa podcastissa, mutta sitten tuo Railis podcastin, vaikka mä Raili, niin se esitteli sitä ohjetta ja sanoi, että se on silloin tarjouksessa, niin mä ostin sitten tämän ohjen näihin. Ja on kyllä tosi tyytyväinen. Tuli tosi nopea valmiiksi, että olisiko mulla mennyt näihin semmoinen 4 päivää, kun mä tekin näitä, mutta mä en tosiaan tehnyt mitään muuta kuin näitä sitten. Silloin. Sitten mulla on muutakin valmistunutta. Mä näkin, kun Onnu neuloja, moikka sullekin, esitteli, kun se oli tehnyt kaulureita lapsille. Ja mä oon kauan haaveillut siitä, että mä tekisin pojille uudet kaulurit. Niin sitten mä nyt teen tällä viikolla. Se taisi olla keskiviikko, kun mä yhtäkkiä ajattelin, että nyt mä alan tekemään ne kaulurit. Ja mä sitten keskiviikkona tekin toisen ja sitten eilen tekin toisen. Siis mulla on unohtu sanoa, että tänään on perjantai 10. päivä maaliskuuta. Eli keskiviikkona tekin toisen ja perjantaina tekin toisen. Ja näissä on lankana se Dropsin Baby Merino, joka mulla oli siinä mun omassa Breeding Spacessa. Eli nämä on jämälangoissa tehty. Ensimmäinen on tällainen. Tämä on siis sille vanhemmalle pojalle. Se on nyt reilu 3-vuotias. Ja tämä on sitten nuoremmalle. Se on vajaa 2-vuotias. Eli tämmöiset aika perus erilaisilla kuvilla, vaikka ne erottaa sitten nämä. Ja nämä olikin niillä jo käytössä. Ja oli tosi hyvät. Ja näihin meni lankaa. Tähän isompaan meni 31 grammaa ja tähän meni 27. Ja sitten mulla jäi vaan tämmönen pikkunyttönen enää niinku jämiä siitä mun Breeding Spacesta. Ja näillä tosiaan osallistui sitten kans siihen inspiskaliin, koska sain siltä nonnulta inspiksen näihin. Ja sitten näillä osallistunut äijäkalin, koska pojille. Sitten lempilankakaliin. Mä tosiaan tykkään tästä Baby Merinosta aivan hirveän paljon. Mä oon tehnytkin tästä aika paljon kaikkea. Ja sitten vielä tietenkin siihen lapselle kaliin. Ja sitten vielä tuinkutomon kaliin, että mä en oo ennen tehnyt tämmöstä kauluria. Että semmosia. Tällä tosiaan osallistuu 5 eri kaliin. Mä voisinkin laittaa tähän väliin sitten kuvia, että minkä näköisiä nämä on lasten päällä. Ne tosiaan tänään testas niitä, niin mä sitten otin samalla kuvia. Lapset tykkäs minusta ihan hirveän paljon. Ja ne vähän tappelikin silloin, kun mä ensimmäisen tekin, että kummalle se on. Mutta nyt ne, sitten kun molemmille on, niin ne tyytyi siihen sitten, että kumman mä vaan antoin. Ja perinteisesti taas muumimuki. Tällä kertaa tämä vanhempi muumipappa. Eli semmosia mulla on valmistunut nytten. Mulla on nyt hirveänä kaikkia ideoita taas, että mitä mä alkaisin seuraavaksi tekemään. Mutta sitä ennen mun pitäisi työstää tätä mun huivia, jota mä oon esitellytkin jo useammassa jaksossa. Eli tämä on se Veera Välimäen huivi, se harmaa ja liila.
Ja nyt mä oon tosiaan ottanut tähän tämän toiseen värin. Ja tehnyt näitä niin kuin lyhennettyjä kierroksia. Ja mä oon ton verran tehnyt tota eri väriä. Mäpä siirrän taas tämän merkin tänne. Niin en unohda siirtää. Tietää sitten, että missä mä oon ollut, kun mä oon kuvannut tätä jaksoa. Ja musta tuntuu, että mä oon tosi nopea nytten tehdä, kun ei oo koko ajan vaan niitä pitkiä kierroksia. Että nyt on tosiaan, kun tehdään näitä lyhennettyjä, niin se on niin pitkää. Ja puuduttava niin kuin oli tuo toinen väri. Ja näissä oli tosiaan lankana se formaama, värjäämä se silkkivillalanka. Ja tää siis näyttää tältä. Tältä nytte. No tästä tosiaan on enemmän kertonut niissä edellisissä jaksoissa. Että en nyt kerro sen enempää. Mutta halusin vaan näyttää, että miltä se näyttää nyt, kun mä oon ottanut siihen tuon toisenkin värin. Ja sitten mulla ei olekaan muuta nytten kesken, mutta mulla on hirveän paljon kaikkea, mitä mä haluaisin aloittaa. Ja se johtuu siitä, että mä kävin viime viikolla lankamaailmassa ja kärkkäisellä. Ja mä voisinkin seuraavaksi esitellä, mitä mä löysin sieltä. Eli lankamaailmasta mä ostin vihdoin itselle sukkablokit. Mä oon näistä kauhean kauan haaveillut. Ja sitten nytten, kun mä kävin Oulussa päin, niin mä sitten ajattelin, että mäpä ostan nämä. No mä oon siis tosiaan se kaikista pienin koko. Tää on niinku mulle sopiva. Ja mun pitäisi ostaa vielä se isompi koko, että olisi miesten sukkiin sopiva, että nuo äskeisetkin sukat sitten saisi esitellä. Ja sitten mä lisäksi ostin sieltä tämmöstä uutta tuttavuutta kuin Arvetta. Aika hyvin näkyy tuo väri nyt tuossa. Mä oon tosi huono tuntea näitä värejä, että mä en sano, että minkä värissä tämä on, mutta tämä värinumero on 810. Ja tätä lankaa on monet kehunut. Ja mä sitten ajattelin, että mä ostan tätä. Mä nyt eka ostin kokeeksi tämän kaksi, että mä teen näistä sukat. Ja sitten mua kiinnostaisi tehdä joskus näistä huivi. Eli tommoset ostokset oli sieltä lankamaailmasta. Ja sitten mä menin vielä kärkkäiselle. Ja sieltä mä ostin Fabelia. Ja tämä värinumero on 623. Ja näistä mä ajattelin, että jos mä tekisin ne Fish Lips Kiss Heels-sukat, että nämä kiinnostaisi ihan hirveänä. Semmoset oli ne. Ja sitten lisäksi, yllätys, yllätys, ostin kärkkäiseltä silimukkamerkkejä. Tai silimukkamerkkeihin tarvikkeita. Ja sitten mä oon tehnyt nyt silimukkamerkkejä. Ja osa mä näistä oon jo lähettänytkin. Mutta mä voisin joitakin näyttää tässä. Että minkälaisia mulla on. Mä voisin tehdä taas sinne mun ryhmän semmoisen ketjun, jossa mä niin kuin myyn näitä. Että sieltä voi ostaa. Tai sitten mulle voi laittaa viestiä Instassa, Raveryssä. Tai voi jättää vaikka blogi viestiä. Tai ihan missä vaan. Eli mulla on tämmösiä muutamia näitä kerrosmerkkejä tehtynä. Eli tämmösiä tähtiä, joita mulla on ennemminkin ollut. Niitä mulla on tässä kolme. Ja sitten näitä sydämiä on enää tämä yksi. Mutta sydämiä on tosiaan lähettänyt paljon. Ja näitä, joissa on tämä puhelimi, niin niitäkin on vaan yksi. Mä tosiaan käytin kaikki mun tarvikkeet nyt ihan loppuun. Niin sen takia mulla on tämmösiä yksittäisiä kappaleita sitten. Mutta sitten lisäksi mä tekin näitä settejä. Eli mä oon ennenkin tehnyt näitä avainsettejä. Ja nyt mulla on tässä tämmösen avain, jossa on tämmösiä sinisiä. Erilaisia hedelmiä. Sitten on avaimet mustilla hedelmillä.
Sitten on mun lemppariväri, eli viheriä. Siellä on vähän ruskeakin joukossa. Ja sitten on ihan tämmöiset musta ja puuväriset. Ja näissä tosiaan on mukana näissä kaikissa setteissä tämä... Laitanpa tuon, niin se on helpommin. Eli on tämä kerrosmerkki, jossa on tämä papukajalukko. Ja sitten tässä on tämä avain ja sitten on nämä helmet. Ja sitten tässä on vielä 4 silmukkamerkkejä, joissa on tosiaan tuo rengas ja sitten on nuo helmet. Ja näissä on niinku yhteensä tämä 5. Ja näissä kerrosmerkkeissä on tosiaan kans tämä rengas, että niitä voi käyttää kans niinä silmukkamerkkeinä. Eli semmosia avainjuttuja on. Ja sitten mä tekin vielä niitä tähtimerkkejä. Ja nämä on siis ihan samanlaisia, mutta näissä on eri kuvia ja erilaiset helmet. Eli on nämä tähti ja sitten tässä on tämmöiset puiset helmet. Ja sitten on hoppeisa kaverina. Ja sitten näissä tähissä on tämmöiset punertavat nuo. Ja sitten mulla ei ollut enää enempää noita tähtejä ja avaimia sun muita. Niin mä sitten tekin tämmösiä, joissa on vaan sitten näitä helmiä. Eli näissä setteissä on tuo papukajalukko ja sitten on rengas ja siinä on helmi. Ja sitten on vielä näitä renkaita, joissa on helmiä. Eli näitä silmukkamerkkejä niinku. Ja niitä on kans taas se 4. Eli näissä on yhteensä se 5. Nämä on tämmöisiä tosiaan vähän pienempiä. Ja sitten ihan samanlainen kuin tuo äskönen, mutta näissä on sitten violetteja helmiä. Mä laitan tosiaan näistä paremmat kuvat sitten sinne mun ryhmään, sinne ketjuun. Ja sitten laitan varmaan blogginkin, että sieltä näkee sitten paremmin, minkälaisia ne oli. Mutta mä oon tosi paljon tykännyt tehdä näitä silmukkamerkkejä. Ja ihmiset on kyllä tosi hyvin ostanut niitä. Mutta nyt musta tuntuu, että tämän jälkeen mä en enää tee. Mulla on itselläkin niitä niin paljon. Ja sitten nyt ehkä vähän pitää taukoa, ettei innostus lopaha ihan kokonaan. Mutta jos kiinnostaa, niin ota yhteyttä. Mä mielellään myyn noita. Niin muutkin pääsee ilahtumaan noista. Noista mahtuu, noista renkaista, muistaakseni ainakin 6 mm puikot, että ihan hyvin mahtuu. Semmosia ostoksia mulla oli tällä kertaa. Ja sitten mulla on tullut postia. Eli mä sanoin, että mä oon voittanut siinä Marikan itselle kalissa. Ja sitten mulla tuli tällä viikolla sieltä se palakinto. Eli sieltä löytyi tämmönen kortti. Tää on aivan ihana. Siinä on vähän tommoista kimallettakin. Ja täällä lukee, että onnea arvonnan voitosta. Tee Eeva, neuloja 80. Eeva on siis sillä neuloja 80 nimimerkillä tuolla tuossa ravintossa siis. Eli siellä oli tämmönen kortti. Ja sitten siellä oli teetä. Keisarin morsianta. Ja sitten on tämä valakoinen elefantti ja musta perinteinen tee. Eli sieltä löytyi teetäkin. Ja sitten siellä oli lankaa. Eli teetä ja alpakkaa. Tää oli 2 kerää. Voitan katsoa tuolla. Eli tää on 100% alpakkaa. 50 grammaa on 166 metriä. Ja tämä väri on 2055. Tuossa näkyy vähän liian kirkkana kyllä tuo. No nyt näkyy hyvin tuo väri. Eli se on tuommoinen vähän tummempi punainen. Ja mä oon miettinyt, että jos mä tekisin näistä itselle jotain kauluriuttua tai jotain muuta, mutta en ole vielä varma. Mulla on sitä dropsi-alpakkaa tuolla viheriänä, mutta se ei oikein passa tämän kanssa.
Mä sitten mietin, että pitäisikö mua ostaa tämän kaveriksi valkoista alpakkaa. Niin tulisi aika siisti. Että kiitos Neulia 80 ihan hirveän paljon tästä palakinnasta. Ja kiitos vielä Marikalle, kun järjesti sen kalin. Se oli kyllä aika yllätyskö. Mä alkoin katsoa sitä Marikan jaksoa. Ja, tai siis mä hoksasin, että se oli tullut se jakso. Ja mä sitten muistin, että siinä julkaistaan ne voittajat. Ja mä sitten ajattelin, että no, mä katson äkkiä, että ketkä on voittanut sen. Että mä en muuta katso, että mä huomenna katson sen jakson, kun mun päästä nukkuu. Niin mä sitten kelasin siihen asti, että se alkoi kertoa, että ketkä on voittanut. Ja ensimmäisenä kuului, että palasia arjestamme. Mulla sydämeen asti pysähtyä ja mä ettei ihan oikeasti. Että nyt mä menin katsomaan tämän niinku vaan täältä nämä, että ketkä on voittanut. Ja sitten vielä mä oon voittanut sen. Mä sitten laitoinkin Marikalle siitä viestiä, että kun mä olin niin utelias, että mä menin vaan katsoa, että ketkä on voittanut. Ja sitten vielä itse oli sattunut voittaa. Sitten mä voisin kertoa vielä kahdesta miitistä, eli tapaamisesta. Eli mä oon Oulussa suunniteltu tapaamista. Tuo Ei kissakarvoistaan podcastin Anu. Moikka Anullekin. Niin sen ravintoryhmässä on ketju ja Sam on poristu tästä. Ja me ollaan nyt parin viikon päästä yhtä sunnuntaita suunniteltu. Että jos ootte täältä Oulun suunnilta, jos kiinnostaa, niin menkääpä sinne ryhmään. Ja katsomaan sitä, että milloin me tavataan ja missä me tavataan. Olisi tosi mukava saada teitä katsojiakin sinne. Ja sinne on muutama podcastaja mun lisäksi tulossa. Että ei muuta kuin menkähän tutustua asiaan. Ja sitten mä viime jaksossa kerroinkin tästä, mutta mä haluan vielä sanoa uudelleen, että se Sastamalassa tuolla etelässä, se Silmusolmu-kauppa, jota pitää se Sirpa, moikka, niin Sirpa on ajatellut pitää kans mietin, se on kans niin kuin podcastajille ja katsojille, ja se on ensi kuussa, eli huhtikuussa, ja siitä on kans sitten enemmän ravintolassa siellä Silmusolmun ketjussa. Ja mä oon tosiaan menossa sinne. Ja ootan kyllä ihan hirveän innolla, että pääsen näkemään muita podcastaajia ja sitten teitä katsojiakin. Että menkähän sinne mukaan ilmoittautumaan ja katsomaan, mitä siellä on tiedossa. Eli semmoiset oli semmoiset tapaamisasiat. Ja sitten mä voisin vähän kertoa tästä mun podcastaamistutusta. Eli mä viimeksi puhuin, että mitä mä tekisin tämän kanssa, tekisinkö mä jotain erikoisjuttuja ja omaa juttuja ja muuta. Niin mä oon nyt saanut semmoisen yhden idean. Ja mä ajattelin, että mä nämä perusjaksot säilytän tämmöisenä, niin kuin tämä on. Mutta sitten mä teen niin kuin semmoisia spesiaali- tai erikoisjaksoja. Aina silloin tällöin. Ja mä sitten ajattelin, että jos mä nytten tämän viikonlopun aikana ehtisin kuvaamaan ensimmäisen semmoisen erikoisjakson, niin pääsin sitten tutustumaan vähän eri kautta tähän mun neuleharrastushommeliin. Että semmoista on luvassa sitten tässä. Toivottavasti saisi jo tällä viikolla senkin kuvattua ja julkaistua. Että ne erikoisjaksot ei vaikuta mitenkään tähän mun normijakso. Eli normijakso taas tulee viikon päästä. Todennäköisesti ensi viikon torstaina kuvaa seuraava jakso. Mutta siinä oli tällä kertaa kaikki mun asiat. Tosi mukava, kun oot jaksanut kattua. Ja jos et ole jo tilannut, niin tilatkaa. Sitten, kun 100 tilaajaa tulisi täyteen, niin sitten voisi olla taas arvonta. Mutta sinne oli matkaa vielä semmoinen parikymmentä tilaajaa. Sitten liittykää sinne mun ravintoketjuun. Mä tosiaan sieltäkin saatan joskus arpoa niiden jäsenten kesken jotain, niin kuin arpoi silloin viime jaksossakin. Ja sitten mua voi seurata tosiaan Instassa, palasia arjestamme, nimimerkillä löydy sieltä.
että menkäähän ja katsokaa mitä sieltä päin löytyy. Oli mukava, kun sain olla sun neuleseurana. Ja palataanpa taas viikon päästä asiaan. Oikein mukavaa viikonloppua teille kaikille ja nähdään. Moikka!